Tänään pelataan kolmannen kerran Minecraft Survival Games. Nähään siellä lobbys. Juu, niinku mä sanoin, tää on niinku kolmas kerta. Mä oon silleen, mitä hemetee. Mä oon pelannut kolmesti ja rekordannut niinku kaksi peliä. Aina mä oon jäänyt niinku melkein jumiin, mutta selvinnyt niinku siitä, mikä sen nimi on? Se seinä, joka tulee. Kuka kerkee? Mä kerkeen kyllä tuohon. Kuka ei oo kattomus? Kattoks toi toi? No. Mun aimi on kyllä semmonen. Jooks se? No jätkät. Se ihan ekan kerran kun mä rekordasin, se oli tää mappi. Mutta sitten se rekordas, mutta wow! Tuleeko se silti? Niin saa turpaan. Tuppas. Mitä mä oon? Tää on kolmen kerran kun mä oon kertonut tän. Kato. Mä oon oppinut. Bang bang. Bang bang. Tien se aika varmaan ihan... Aika... Mä täällä odotan. Vaan tuu tänne, jos sä oot mies. Tuu tänne. Hyppään. Wow, 360, bang bang bang. Oliks toi 360 vai... 720. Ehehe, 720. Mutta mä oon lataamassa tossa sivulla CSGOta, niin just tää lagiidin. Sen takii. Mä en tiedä mitä mä teen CSGOs. Koska en oo yhtä hyvä siinä. Oh my god. No niin, mä olin just rektaamassa ton koko arkun. Mä vaan, älä pelleile mun kanssa. Älä pelleile, mä rikon ton koko jutun. Mä olin vaan, mitä? Bang. Tolle vaan, bang. What you gonna do, boy? What you gonna do? Run. Kunnon tykitys. Ja arkuli ja arku. No. Motherfucker! Kyllä näkyy vain Jeff the Killer ja sit mut trapsit. Mitä? Onks täs nyt semmoset animaatiot, että... No, nähän toisessa pelissä. Bang bang, me ollaan täällä nyt taas. Tällä kertaa. Viime pelissä, kun mä pääsin kakkoseksi, mä en tappanut ketään. Mut mä vaan juoksin ja sit meinasin jää siihen aitaan vai mitä se onkaan. Mä aina mietin mitä täällä tapahtuu jos mä saas. Otetaan risk. Jeeeeeee. Tää tulee vaan takas. Ei, en kerännyt. Mä yritin zoomata niinku siihen silleen ting. Mutta ei ting. Tuo arkku. Ehkä tuo. Eiku, onks meidän takaa? Tuolla on. Ah! Se alkoi jo! Tuossa on arkku. Bang bang. Bang bang bang. Ei. Onko kukaan meidän perässä? Ei. Ainakaan näin. Tuolla on joku. Tuoppas. Rektaamaan jos uskalla. Hetkeks luulin, että se on meidän hyvä kirves. Please. Antakaa mulle sama voima. Omena. Mitä tämä on? Miten tonne pääsen? You wanna fight? Paljon aikaa on mennyt. Tiedetään, kyllä me kerätään vielä toinen. No niin.
kolmannen kerran toden sanoen ollaan täällä. Toivottavasti mä tuun ole number one. Number hui, että tulee kylmät väreet, kun tätä jätkää kattoo jostain syystä. Onks tää ihminen? Ei tullut kylmät väreet, mutta oli silleen, oh my god. Body, body, oh my, what is this? What is this? Oh, oh my god. No. Sun pitää vaan rikkoa se ja josta. Sun pitää tulla se. Joo, ei! Oh my god, joku tulee. Bade, bade gold. Tuleeko se tosissaan? Kyllä se tosissaan tosta. Jos et, niin anna mun ottaa minun syysti ros. Mitä? Ennen joskus, kun mä katsoin jonkun video. Tai en tiedä, oliko se edes tää servo. Mut toi niinku näytti koko ajan, missä joku oli. Lähin ihminen, koko ajan. Mun en voisi rektata joku. Tälleen vaan pam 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 pam. Se on maassa, ei mitään. Onks tälle? Älä heitä sitä pakossa. Jee, paistettu peruna, peruna vois syvä. Jos juoksee sit vaan. Mitäs täällä on? Iron kirves, iron, ei iron vaan kivi, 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 kivi. Jes, edes jotain armoria. Aamulla oli jo. Tää aika mestari mä oon, kun mä... Oh my god, what is that? Jos löytyis jotain blokkeja. Oh yes! Mä luulin, että tonne ei voi ylettää, mutta... Epäilin mun skillsia turhaa. Oh, pam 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 pam! Mikä? Tuu, jos sä uskallat. Tuu. Sydän sykki vähän. Tuolla on joku. Miks näet kun... Älä heitä sitä! Arimäät, mikäänlaiset armo... Oi, kunnon rektausta. Siellä se mi... Vittu kun tuommosille ei pysty mitään. Little. Tää video taisi olla tässä, jos te tiedätte, miten niinku katto itteensä niinku tälleen, mutta ilman tätä juttua vähän niinku tälleen zoomattuna tai jotenkin. Jättäkää kommenteissa, mut joo. Se olisi moro ensi videon asti.